Mutta nythän just tämmönen hyvä se harjus, niin sen verran viilaan vaan. Ainakin siis voi rikkoa harjus, koska se on kyllä pihaa. Joo. Tuo on kyllä Ässän autolämpäri ja nyt se puhuu se vuokraisäntä, että pitäisi niin lisää hiekkaa, että hänellä olisi hiekkaa. Lisää hiekkaa. Nyt on siinä herneet kasvanut, niin on paljon tukemassa. Mikä? Apua. Ai se on tommonen sopea. Eikö ole parha? Hyvä kärpä. Kattaa sulla kampus. Ja pois. Minä suojelen minun vauvaa. Tuo on kärpä. Sulla on ihan sininen. Se on ihan kauheeta, kun on pieni vauva kesällä, eikö oo, kun sitä ei saisi yksikään hyttynyt. Mikään ei saisi pistää. Niin tuntuu, että Mä oon pistänyt siltä, se on mäkärä täältä. siis se on ihan kyllä tätäkin on sillä naaman välillä ollut ihan kirkana. Just tuntuu, että ne on sama kuin mun sydämeen olisi pistetty. Ja sattuu mua edes fyysisesti. Isu ei kyllä välittänyt, sillä se on tuolta korvantakkaan sinne mäkärään. Se on ihan täynnä verta. Mä kattelin. Täällä mä oon 2 päivää eilisestä alkuun rapsuttanut karstaimia päästä. Siihen rapsuttiin Sisun kanssa tässä yksi kerta. Joo. Mutta vielä muistanut pehmittää sitä öljyä. Joo. Minä ajattelin vasta neuvolassa. Mutta pehmitikö se sitä öljyä? En. Joo. No mä laitan silleen, että sitä laitoin öljystä vähän ja päästä rapsuttanut.